mulla on ollut sellainen fiilis, että mä haluan niinku kertoa sitä tarinaa, mutta ei mulla ikinä ollut semmoista tavallaan työkalua tai platformia kertoa sitä tarinaa nuorempana ja se on vaan pyörinyt sitten joskus niinku aina mielessä. Puhutaan vaikka maaseudusta ja niinku vanhempien niinku ajoista, niin on pitkään halunnut tehdä, koska mä oon nuorena ollut tosi paljon niinku maatilalla tai faija maatilalla. Sitten mä oon aina nähnyt niinku sitä maaseutua ja sitä kulttuuria. Se on aina kiehtonut mua niinku nuoresta lähtien, vaikka mä oon syntynyt Helsingissä. Mulla oli myös toinen projekti mielessä, just tää editorial-projekti, että mä haluaisin vaan luoda maailmaan ja miljöön artistien kanssa. Ja silloin se alkuperäinen ajatus oli vaan niinku studiolla. Sitten jotenkin alkoi vaan sulautua yhteen, että okei, että mitä jos tekisi vähän projekti, joka liittyy 80-luvun niinku maaseutuun ja niinku malleina toimisi nämä artistit, ne niinku yhdistäisi. Ja sitten siihen päälle vielä, kun me oltiin päässyt näiden lyhytelokuvien makuun. Joo, omalla tavallaan se myös vähän niinku jännitti, että pystytäänkö me tehdä näin isoa projektia. Meillä on kuitenkin, ei meillä ole niinku iso tiimi, että meillä on aika pieni tiimi ja sen toteuttaminen vaatii tosi paljon aikaa ja resursseja. Niin ainakin itse muistan, että niinku katsonut kaikkia leffoja ja sarjoja, opiskeluhistoriaa, että niinku Corduroy eli vakosametti oli aika semmoinen niinku flashy kangas, mistä ihmiset on niinku tykännyt. Mä löysin niinku Italiasta meille sitä Corduroyta ja siellä oli viininpunasta just silleen, me saataisiin yhteen projektiin sitä viininpunasta ja sen mustaakin ei ollut niin paljon jäljellä. Lapsuudessa mä rokkasin ihan sikana. Mä rakastin viininpunasta. Mulla oli niinku viininpunan bomberi, oli viininpunainen huppari. Se oli jotenkin semmoinen niinku väri myös, mihin mä halusin palata tähän projektiin. Kaikki ne palas loksahti niinku täysin yhteen. Kun mä kävin mun mentorilla ja mä olin miettinyt lapellikoruja, koska lapellikorut on vähän sitä retroa, sitä 80-lukua. Samalla mun mentorilla löytyi semmoset niinku pronssiset lapellikorut, jotka on just suoraan 80-luvulta. Kyllä meidän pakko kokeilla luoda tämmönen konsepti niinku koru. Kun mennään jo yli, niin mennään niinku kokonaan yli, että oikeesti rakennetaan tästä semmonen niin iso kokonaisuus, kun me vaan pystytään. Mä otin yhteyttä mun ystävää Samiraa. Se on tosi lahjakas piirtää, niin mä halusin hänen kanssaan alkaa sit niinku rakentaa sitä isompaa kokonaisuutta tässä lapellikorussa. Sitten mä duunasin hänelle semmosen niinku infopaketin, että niinku mitä designia ja minkälainen se henki niinku siinä lapellikorussa on. Mä tein ensimmäisen moodboardin ja koko konsepti eli aika paljon sit vielä siitä. Meillä muuttui just, että mitä kaikkea me kuvataan. Meillä tuli se hevonen lisäykseksi siihen, meillä tuli muskeliauto lisäykseksi siihen. Ja mä päädyin sit aika semmoiseen tosi perinteiseen western-meininkiin, että meillä on se setti, meillä on blankkiteepaita, meillä on muita asusteita, kuten huiveja ja koruja. Koska meillä oli se idea, että me halutaan siihen editorial-projektiin artisteja. Ja se on niinku uusi vesistö meille, missä pyörii. Niin mä tiesin, että oikea ihminen niinku tähän meidän tiimiin on Haidar. Se osaa tosi hyvin navigoida niinku artistimaailmassa, se ymmärtää sitä puolta tosi hyvin. Niin sit kun mä sain sen puhelun Isakilta, että mä haluan näyttää sulle jotain, niin mä olin tosi innostunut ja tosi otettu. Muistan, kun mä lähdin selittämään, että okei, että mä haluan tehdä Suomi-leena vyön, mä haluan tehdä lapellikorut, mä haluan tehdä hullufarkkusetin ja mä haluan kuvaa nämä artistien päällä. Seuraavan päivän me oltiin jo toimistossa palaverissa Iisakin kanssa kahdestaan puhumassa tästä asiasta. Mun prioriteetti oli ainakin kiinnittää artistit, mallit ja luoda sitä silleen aikatauluun niiden kanssa, että okei, tällainen aikataulu kuvauksille. Ja ylipäätään se pohja silleen, että piti luoda artisteille ensinnäkin se moodboardi, että miten me lähdetään rakentamaan. Piti saada tämä projekti jotenkin resonoimaan heille. Ja musta tuntuu, että sitä ei edes tarvinnut jotenkin pakottaa, vaan ne näki sen suoraan, että tämä tulee olemaan tosi siisti juttu ja mä haluan olla messissä. Niin se ei ollut loppujen lopuksi tosi vaikeaa saada kiinnitettyä nämä artistit. Rakastan artisteissa on se, että niillä on se rohkeus myös pukeutuu. Ja se oli myös tosi tärkeä tekijä tässä, miksi me haluttiin valita artisteja, koska niillä löytyy se itsevarmuus ja semmoinen niinku valmius puskea niiden omiikin rajoja vaikka niinku vaatteilla ja kaikilla tommosella itsetoteutuksella. Toiseen suuttiin me haluttiin niinku duo ja toiseen suuttiin me haluttiin, että keskitytään vaan niinku yhteen artistiin siinä. Oli sellainen pieni lisähaaste mulla ja Iisakilla. On tapana tollasia vähän extreme-reissuja aina tehdä sitten kun aikaa on ja tänä vuonna oli vuorossa
tollanen auringonottoloma tuolla Pohjois-Ruotsissa. Saarikin kansallispuisto erämaassa hiihtelemään niin viikoksi. Ja Niin mietin koko ajan tehdä semmoista kunnon preppiä, että me saadaan, että Eetu ja Haidar pystyy sit yhdessä tavallaan sen aikana, ne pystyy hoitaa tietyt asiat, että kone ei vaan pysähdy, vaan että asiat rullaa siinä taustalla. kaikki toitti meille hyvät lomat sitten Iisakin kanssa, mikä oli ihan hauska, koska se oli niinku lomailun vastakohta, että se Se paikka, minne mekin ollaan menossa, niin se ei ole mikään leikkipaikka, vaan oikeasti että me elämämme isoimpia haasteita. Haidar ainakin heitti viimeisessä palaverissa, että älkää kuolko sit siellä. En mä sitä sanonut ääneen, mutta oli saanut hauska ajatus heräsi, että olisi aika hauska, jos mä kuoltais kuitenkin siellä, että mitä sitten. Samaan aikaan kun Iisak oli siellä matkalla Vallunkaan vaeltaa jossain silleen, mä en edes tiedä missä vaiheessa ne enää on tätä matkaa, mut mä ainakin hyppäsin joka ilta autoa ja lähdin vaan ajaa ympäriinsä. Oli silleen, että mulla on karkea alustava pohja, että mitä me halutaan rakentaa, millaisessa maailmassa me halutaan rakentaa noita kuvauksia. Mä joka päivänä vaan mietin, että mitenköhän siellä Helsingin puolella. Niin mä lähdin vaan ajelemaan ympäriinsä, etsiä jotain lokaatioita, jotain mikä kiinnostaisi, mikä näyttäisi tosi hyvältä kuvissa. Lopulta mä päädyin Bodomin järvelle. Ihan vaan silleen ajaa vaan se koko järvi ympäriinsä. Tässä on siisti spotti. Alan ottaa kaikkia videoita, alan ottaa kaikkia kuvia niistä paikoista. Ja luomaan sitä karkeaa silleen ajatusta, että halutaanko me vähän luontoa vai halutaanko me kartanoa vai mitä me tehdään. Niin mä aloin vaan heittää ajatuksia ja ideoita sinne ryhmächattiin. Ja Muistan, kun tuli ihan rikkinäisen sinne vuoristomökille sen vaelluksen jälkeen. Netti tuli takas, puhelin räjähtää viesteistä ja kattelin siellä, että mikä meininki, että okei, että mikä tää uusi realiteetti on, että onko artistit kiinnitetty, onko kaikki kunnossa, että onko kukaan vielä hypännyt ulos projektista, että onko tilanne sama. Koska meillä oli ideana, että me haluttais luoda se vanhan sellaisen pubin ympäristölle muskeliauto edessä. Meillä kaikilla oli ehkä sellainen visio, se näyttäisi vähän sellaiselta Englanti tai pubilta, joka oli tosi vaikeaa ja vaikeutti tosi paljon asioita, koska noita ei vaan silleen löytynyt. Niin loppujen lopuksi me päädyttiin siihen, että okei, ehkä tää on vanhaa kaupunkia. No, mikä on silleen parempaa vanhaa kaupunkia kuin Porvoo? Se auton löytäminen oli vaikeaa. Haidar ja Iisak oikeastaan löysi sattumalta meille Pontiac Firebirdin. Me oltiin koko ajan puhuttu, että me halutaan tumman vihreä auto. Dropattiin Valentin Vallilaa, lähdettiin siitä Iisakin kahdestaan ajaa kalastamaan päin. Mä vaan katon mun peilistä tälleen näin autossa samaan kun mä ajan, että mä näen tuolta noin meidän takan silleen sairaan vihreän muskeliauton. Se ajaa meidän vierestä näin. Ei voinut olla täydellisempää autoa. Mun on pakko saada tää auto. Tässä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Mä avaan ikkunan, mä huudan tälle äijälle, että ihan sairas auto. Mä catchin sen IG:n ja turns out, tää ihminen oli tuttujen tuttu. Meidän pahin vihollinen oli sää. Ja sit me vaan odotettiin päiviä. Päivät lähestyy. Sitten me ollaan silleen, että okei, huomenna on kuvaukset. Sataa vettä. Mitä me tehdään? Stressaa. Tää on sadestressaa. Ei nää kuvaukset stressaa, mutta tää sade huuhuu. Se, että miten sä adaptoit tilanteisiin on tosi tärkeä tällaisissa isoissa projekteissa. Pläänit muuttuu. Nyt hevos tarvii vettä. Mä en älynyt, että nekin juo vettä. Mennään hakemaan ämpäri jostain. Kun sä pääset olemaan mukaan tuollaisessa jättimäisessä kokonaisuudessa, missä on henkilökohtaisesti sulle tärkeä artisti. Sitten siellä on eläin, jota mun pakko myöntää, mä pelkään hevosia, koska ne on mun mielestä älyttömän isoja eläimiä. Niin sekin hermostutti mua. Se menee sinne.
pitää ohjata sen. Isot kiitokset meidän hevosmallille, että käyttäytyi niin kuin käyttäytyi. Meillä oli paljon uhkakuvia meidän mielessä, että mitä voisi käydä. Kuvaaja Joona haki hyviä anglei-kuvauksia ja mulla oli niin kuin ainoa sellainen sääntö, minkä mä tiedän hevosista, että ei saa lähestyä niitä takapäin, että ne ei potkaise sua. Katsottiin Ibe ja hevosta ja sitten mä katon vasemmalle, niin Joona on hakemassa siellä hyvää kuvaus angleen ja kirjaimellisesti nojaa takapäin sit siihen toisen hevosen niinku takajalkoihin, että saa siitä hyvän tuen ja hyvän niinku kuvauskulman. Ja sit katoin vaan, että ei helvetti, että nyt kohta joku lähtee lentää siitä, mut joo. Siellä oli kylmä siellä ulkona, että mun pitää siitä antaa niinku isot respektit Ibelle, että se taisteli siellä kylmyydessä ja se hoiti sen niinku hommansa älyttömän hyvin. Se oli hauskaa. Se oli siis tosi hauskaa. Mutta se jännitys, se stressi, se että sun pitää ylläpitää sille monen ihmisen tunteita ja ajatuksia ja visioita ja miten sä haluat ottaa ne kuvakulmat. Mikä sille tunnevuoristorata toi oli. Siinä oli tosi paljon asioita, mitkä sai mulle tosi sellaisen ahdistuneen olo. Mut se lopputulos oli uskomattoman hyvä ja se päivä oli yksi mun elämän hienoimmista päivistä. Se oli niinku tosi uskomaton päivä. Se päivä, kun me saatiin se purkkiin, niin meillä kaikilla oli leveät hymyt poskissa. Alvarilla ja Iisakilla oli meidän setti päällä ja sitten Alvaro sanoi, että mulla on tässä ihan sellainen niin kuin bandit fiilis. Se oli mun mielestä hieno sellainen toinen pukee meidän vaatteet päälle ja saa heti ne tunteet, mitkä me haluttiinkin tuoda esille niille. Kuvauksen järjestäminen on vähän niin kuin sulla olisi pieniä tulipaloja ympäri asuntoa ja sit sä juokset sammuttelemassa niitä ja sit sä huomaat, että taas on joku paikka tulessa. Ja onneksi meillä on osaava porukka, meillä on hyvä tiimi. Niinhän siis sitten kävikin, että kaikki meni tosi hyvin. Meillä oli ihan uskomaton fiilis siellä kuvauksissa. Kaikki oli niin hyvän tuulisia ja meillä oli tosi hauskaa, kun me tehtiin sitä. Se oli tosi semmoinen yhteisöllinen päivä. Mulle se on aina ollut sellainen kaikille meille suomalaisille kuuluva symboli sitten projekti, kun meni eteenpäin, niin saatiin vähän muilta feedbackia, niin alkoi tulee vähän erilaista palautetta ja mäkin siinä vaiheessa sit itse vasta myöhemmin tajusin, että tässä voi olla jotain latautuneet tunteet jollain tähän. Iisak sanoi se hyvin, että me ei niinku tarvii pelkää tuollaista niinku assosiaatiota, että meidän niinku pitäisi ottaa enemmänkin takaisin tuollainen symboli, jos siinä on jotain negatiivista. Ja sehän on hyvä, että me herätetään keskustelua ja me halutaan herättää keskustelua. Meitä oli loppujen lopuksi tosi vähän ihmisiä. Ei silleen huonolla tavalla, että mä olisin kaivannut enemmän ihmisiä, vaan mä meinaan, että me tehtiin näin iso asia, näin iso projekti. Ja tää ei ollut vaan silleen, että okei, ne oli vaan yhdet kuvaukset, vaan tässä oli silleen monia kokonaisuuksia. Iben kuvat, kun ne tuli ulos, niin mä menin ihan shokkiin aluksi. Niin se vastaanotto oli se oli ihan valtava. Kaikki mun henkilökohtaiset tavoitteet, ne meni yli tuplan. Sä oot laittanut niin paljon energiaa johonkin ja sit kun sä saat enemmän mitä sä oot ikinä odottanut, niin se oli tosi hienoa. Mulla tulee ne välipäivissä ne sellaisia hetkiä, että nämä asiat rupeaa purkautua, että mä tajun, että vittu me oikeasti tehtiin se. Meillä oli tosi paljon vaikeuksia, mutta kuitenkin me uskottiin ja me tehtiin se, me yritettiin itsemme. Tavallaan se maala, mitä oli suunnitellut ja miettinyt ja visioinut, niin nyt se oli silleen realiteetti. Omalla tavalla se oli tosi silleen koskettavaakin, että pääsi vihdoin kertoa tarinaa, mitä on pitkään miettinyt. Ja kuitenkin kun se perustuu omaan isään ja sen ympäristöön ja kulttuuriin, niin sit se on jotenkin silleen, se oli tosi kaunista. Ja oli tosi silleen nöyrä olo. Ja muistan, kun mä kerron tästä mun projektista mun faijalle, niin sekin oli tosi otettu
Ja se oli vaan tosi siistiä, että pystyy luoda niinku taidetta, pystyy kertoa tarinoita, koska toi on se, mitä mä haluan tehdä atelierilla ja mitä meidän tiimikin haluaa tehdä. Et mä haluan luoda maailmoja, miljöitä, kokonaisuuksia. Sen takia me rakastaa tehdä lyhyt elokuvia, me rakastaa tehdä tämmöisiä niinku, ne ei ole vaan vaatteita, vaan oikeasti semmoinen maailma, mihin sä astut. Sä hyppäät mukaan. Tarinat on niinku vahvin asia, mitä ihmiset pystyy ikinä tekemään ja kertomaan. Et se on niinku meidän keino käyttää meidän ääntä. Ja musta tuntuu, että toi on niinku se, joka motivoi meitä niinku puskea itseämme. Mä oon rakastanut joka ikistä hetkeä siitä, koska mä tiedän, että tehdään itsemme suurempaa. Et se ei ole vaan, että me luodaan vaatteet, vaan oikeasti me niinku luodaan tarinoita ja maailmoita. Ja on tosi ylpeä siitä. Niin. Sitten on vielä se lyhyt elokuva, mitä pitää kuvaa, niin lähdetään sen pariin sitten.